Hyvää uutta vuotta ja Jumalan siunausta ja terveisiä isosta kyröstä sieltä mun nykyisestä kotiseurakunnasta. Ja mukava olla täällä, että oikeastaan vähän niin kuin kotiin tulisi. Ja halleluja. Käännäpä naapurin puoleen ja sano, että olet oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Joo, nostanko vielä seisomaan ja rukoillaan yhdessä jaksetaan sitten istua. Kiitos taivaan Isä, että saamme lähestyä sinua Jeesuksen nimessä ja kiitos menneestä vuodesta ja menneen vuoden voitoista ja kiitos, että olet meidän kanssamme tänä päivänä ja tänä vuonna, Herra, ja olkoon tämä vuosi oikein, Herra, supersiunattu jokaisen meidän elämässä, Herra. Anna seurakunnan kasvaa ja vahvistua ja anna meidän voittaa ennätysmäärä sieluja, Herra, ja nähdä ennätysmäärä, Herra, kaikkea sitä, mitä sinä teet, Herra. Kiitos, että parannat sairaita, herätät kuolleita, Herra, autat meitä, Herra, läpi kaikkien elämän haasteiden. Kiitos, Herra, että olet täällä tänä iltana meidän keskellämme ja näet, Herra, mitä me tarvitsemme ja kaipaamme itse kukin siunaa tätä seurakuntaa, Herra, siunaa työtä, mitä tässä tehdään ja siunaa pastoria ja johtoryhmää ja jokaista seurakuntalaista ja jokaista täällä mukana oli tänä päivänä. Siunaa myöskin, Herra, siellä minun kotiseurakunnassa tilaisuus, joka on samaan aikaan menossa, Herra. Ilmesty, Herra, Jeesuksen nimessä, aamen. Istukaa, alkaa hyvät. Hallelujaa. Haluaisin jakaa tänä iltapäivänä jotain siitä, kuinka Jumala on hyvä Jumala. Ja kuinka Jumala haluaa kohdata sinua elämän kaikissa haasteissa, ongelmissa ja, ja vaikeuksissa. Mutta myöskin, että sinä ja minä ottaisimme vastuuta omalta osaltamme. Jumalan valtakunnan työstä ja, ja ennen kaikkea siitä, että Jumala voi manifestoitua näiden siunauksien kanssa meidän omassa elämässä perheessämme suvussamme ja, ja seurakunnassa ja yhteiskunnassa. Amen. Alleluja. Eli Jumala haluaa, että sinä saatella yltäkylläistä elämää. Enkä tarkoita tällä nyt vain aineellista yltäkylläistä elämää, tosin kyllä sitäkin, mutta ennen kaikkea hengellisesti yltäkylläistä elämää. Aamen. Se on se, se tärkein asia, että me voimme hengellisesti hyvin. Aamen. Ja siellä joku ongelma vissiin. <laughs> Okei, viides Mooseksen kirja. Ja sieltä sitten 15. luku, lähdemme sieltä liikkeelle, 5 Mooses 15, ja luetaan jakeet 4 ja 5. Tosin ei köyhää sinun keskuudessa tulisi ollakaan, sillä Herra on runsaasti siunaava sinua siinä maassa, jonka Herra sinun Jumalasi antaa sinulle perintöosaksi, ja jonka saat ottaa ottaa omaksesi. Jos vain kuulet Herran sinun Jumalasi ääntä, tarkoin noudatat kaikkia niitä käskyjä, jotka minä tänä päivänä sinulle annan. Ensinnäkin haluaisin kiinnittää huomiota, kuinka tässä sanottiin, että jonka saat ottaa omaksesi. Eli Jumalan lupaukset ei tule meille Pitäisikö vaihtaa toinen mikrofoni vai? Onko se tää? Ladies and gentlemen. No niin, pieni häiriö. Minäpä luon uudestaan. Tosin ei köyhää sinun keskuudessa tulisi ollakaan, sillä Herra on runsaasti siunaava sinua siinä maassa, jonka Herra sinun Jumalasi antaa sinulle perintöosaksi ja jonka saat ottaa omaksesi. Jos vain kuulet Herran sinun Jumalasi ääntä, tarkoin noudatat kaikkia näitä käskyjä, jotka minä tänä päivänä sinulle annan. Haluan tässä kiinnittää huomiota juuri tähän, kun sanottiin, että jonka saat ottaa omaksesi. Eli tässä tulee ilmi se, kuinka meillä on se oma osuus. Että me opimme ottamaan vastaan Jumalan lupaukset. Ja että me opimme valloittamaan elämän eri alueilla niitä asioita, mitä Jumala on luvannut meille. Niin kuin Jumala lupasi. Antoi lupauksen luvatusta maasta israelilaisille. Niin äh, sitten äh, Mooseksen jälkeen, kun Jousuasta tuli seurakunnan johtaja, niin Jumala puhui Joosualle ja sanoi, että menkää ja ottakaa se omaksenne. Ja niin hän täytyi valloittaa se. Ja vähän sama asia, että kun me nyt olemme täällä Turussa ja te enemmän täällä Turussa teette työtä kuin minä ja minä taas toisaalla, niin meidän tulee valloittaa ne alueet ja valloittaa meidän kansamme ja maamme Jumalalle. Uskon näin, että että olemme aivan tällaisen valtavan suuren elonkorjuun edessä. Amen. Kuinka moni uskoo herätykseen. Me olemme vuosikymmeniä rukoilleet sitä. Jumala on puhunut monien profe profeettojen kautta, antanut valtavia lupauksia nimenomaan juuri meidän suomalaisten keskuuteen. Joo, vanhemmallekin sukupolvelle ennen minua. Ja, ja, ja kaikella on määrä aikansa. Ja, ja niin kuin Raamattu sanoi, että ajat ja määrähetket on Jumalan. Ja olkoon tämä se vuosi, että sinä ja minä saamme kokea elämässä läpimurtoja. Elämän kaikilla alueilla, myöskin henkilökohtaisilla alueilla, mutta myöskin seurakuntina, yhteisönä ja yhteiskunnassa. Kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. Aamen. Ja me uskomme, eikö niin? Amen. Mihin me uskomme? Me uskomme Jumalan sanaa. Me uskomme Jumalan sanan lupauksiin, että ne ovat niin ja aamen. Ja emme saa unohtaa sitä omaa pientä osu osuutta, että pitää ottaa omaksi. Sitten oli pieni ehto myöskin jakessa viisi. Jos kuulet Herran sinun Jumalasi ääntä. Jos elät liian kaukana Jumalasta, niin voi olla monta kysymystä, että miksikähän Jumala ei puhu minulle. Vaikka Jumala kyllä puhuu. Ennen kaikkea Jumala puhuu sanassansa. Amen. Jumala ei koskaan puhu mitään sellaista, mikä on ristiriidassa Jumalan sanan kanssa. Okei, no sitten kun me kuulemme Jumalan äänen, niin sitten Jumala vielä sanoi, että tarkoin noudatat kaikkia näitä käskyjä tai ohjeita tai säännöksiä, jotka minä tänä päivänä sinulle annan. Tämä ei tarkoita sitä, että Jumala haluaisi viedä meidät lainalaisuuteen, sellaiseen kirjain kuollettaa kristityn elämään, missä me koko ajan olemme varpailla ja pelkäämme, että, että tuleeko nyt tukkapölyä taivaasta vai ei. No minulle se kohdalla se voisi olla vaikeakin, ehkä niskakarvasta Jumala voi saada kiinni. No niin, Jumala ei ole sellainen Jumala, joka etsii vikoja meistä voidakseen rangaista meitä. Ei. Vaan Jumala on hyvä Jumala, joka etsii mahdollisuutta siunata sinua, mahdollisuuksia käyttää sinua, mahdollisuuksia auttaa sinut ulos ongelmista ja elämän haasteista ja, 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 ja pulmallisista kysymyksistä. Olen usein sanonut, että sinulla voi olla monta ongelmaa, en minä tiedä. Tai elämä voi olla ihan umpisolmussa, sitäkään en tiedä. Mutta tiedän jotain. Tiedän sen, että ei ole olemassa sellaista ongelmaa, mitä Jumala ei voi ja halua ratkaista. Jumala ei vain voi parantaa sinua, vaan Jumala haluaa Jumala ei vain voi siunata sinua, vaan Jumala haluaa siunata sinua. Jumala ei vain voi uudistaa sinua, vaan hän haluaa uudistaa sinut. Amen. Jumala on hyvä Jumala. Halleluja. Joosuan kirjan siellä ensimmäisessä luvussa Jumala neuvoo Joosua heti sen jälkeen, kun Joosuasta tulee seurakunnan tai kansan johtaja. Ja luemme jakeesta seitsemän jakeeseen yhdeksän. Ole vain luja ja aivan rohkea, Noudata tarkoin sitä lakia, jonka minun palvelijani Mooses on sinulle antanut. Älä poikkea siitä oikealle, äläkä vasemmalle, että menestyisit, missä ikinä kuljetkin. Älköön tämä lainkirja sinun suustasi poistuko, vaan tutkiskele sitä päivät ja yöt, että tarkoin noudattaisit kaikkea, mitä siihen on kirjoitettu, sillä silloin sinä onnistut teilläsi ja silloin sinä menestyt. Olenhan minä sinua käskenyt, ole luja ja rohkea, älä säikähdy, älä arkana pälyille, sillä Herra, sinun Jumalasi, on sinun kanssasi, missä ikinä kuljetkin. Nämä kolme jaetta ovat itse asiassa jakeita, jotka pitävät sisällä niin paljon, että näistä pelkästään näistä kolmesta jakeesta voisi pitää ihan... Useamman raamattu tunnin, mutta emme nyt sitä tee. Ensinnäkin tässä Jumala neuvoo, että ole luja ja aivan rohkea. Ja me tiedämme sen, että Jumala ei ole antanut meille pelon henkeä. Joskus joku saattaa sanoa, että, että tuntee pelkoa ja minä nyt en puhu tällaisesta luonnollisesta pelosta, että pelottaa hypätä katolta alas. Se on hyvä, että on sellaista pelkoa. Mutta puhun pelosta, niin kuin jos pelkäämme vaikka, että mitä huominen tuo tullessaan. Tuleeko sota tänne, tuleeko nälänhätä tänne, tuleeko lakkoja ja mellakoita ja, ja sairastunko syöpään ja miten pärjään huomispäivänä ja mitä jos jään työttömäksi ja kuinka pärjään vanhuudessa ja niin edelleen, ja niin edelleen. Jumala sanoi, että ole aivan rohkea. Me saa, mutta se on valinta. Meidän pitää valita olla rohkeita. Monta kertaa, kun Jeesus liikkui lihansa päivinä, niin hän ihan mahdottomissa tilanteissa sanoi, että älä pelkää, usko ainoastaan. Ja se rohkeus meidän elämämme, niin se on valinta. Se on valinta, kuin, samoin kuin usko on valinta. Ja siksi Jeesus sanoi, että usko ainoastaan. Ja kun me uskomme ainoastaan, niin mitä tapahtuu? Se synnyttää rohkeutta meissä. Aamen. Sanoppa naapurille, että ei tarvitse pelätä huomista. Joo, kyllä Herra pitää meistä huolta, vaikka olisi millaisia haasteita ja ongelmia. Älä anna pelolle minkäänlaista sijaa elämässä. Älä rupea pelkäämään, niin kuin jos sota eskaloituu myöskin Suomeen tai, tai, jos tänne kurjuus ja köyhyys lisääntyy. Maailma on aina ollut epäoikeudenmukainen paikka, mutta Jumala on reilu ja Jumala on hyvä Jumala. Ja me olemme hänen omiaan, halleluja. Me olemme Jumalan perhettä ja, ja, ja olemme Jumalan silmäteriä ja Jumala pitää sinusta huolta, halleluja. Oli mitä oli ja tuli mitä oli. Jumala ei vain voi, vaan Jumala haluaa pitää sinusta huolta, kun vain muistat, että minulla ja sinulla meillä on se oma pieni osuus. Ja se oma pieni osuus on se, että me elämme todeksi Jumalan sanan. Että emme ole vain loistavia sanan kuulijoita, amenen ja hallelujaan huutajia, vaan että me elämme käytännössä todeksi sen, mitä Jumala sanoo. Amen. Halleluja. Ole luja ja aivan rohkea. Sitten tässä myöskin sanottiin aivan niin kuin edellisessä paikassa, että noudata tarkoin kaikessa lakia. Tarkoin Jumalan sana. Amen. Se, se on oikeasti niin, että, että me emme saisi tehdä kompromisseja Jumalan sanan kanssa. Vaan meidän tulee olla niin kuin valvoa itseämme ja vähän ehkä toinen toisiammekin ja, ja, ja pyrkiä siihen, että minä haluan kaikesta sydämestä, kaikesta mielestä tarkoin tehdä niin kuin Jumalan sana sanoo. Tuntui se sitten, mille tuntui ja, ja, ja niin edelleen. Aivan niin kuin onhan meillä jokaisella oma tahto. Joo, jo pienestä vauvasta lapsesta saakka, niin ihmisellä on oma tahto. Ja välillä voi olla niin, että se oma tahto on ristiriidassa Jumalan tahdon tai Jumalan sanan tahdon ja opetuksen kanssa. Niin kuin tänä aamuna ääniä raamatusta kuuntelin, raamattua ja siellä tuli esille se paikka, kun Jeesus oli ketsemaanessa rukoilemassa opetuslasten kanssa, ennen kuin hänet sitten vangittiin. Niin hän kolme kertaa peräkkäin, kolmena eri kertana hän rukoili saman rukouksen. Isä, minulla on oma tahto, minun tahtoni on, jos mahdollista, että tämä malja, tämä ristille naulitseminen menisi minulta ohi. Mutta ei niin kuin minä tahdon, vaan niin kuin sinä tahdot, isä. Ja raamattu kertoo, kuinka suuressa tuskassa meidän mestarimme oli niin, että hän ihan verta hikoili. Amen. Lääketiede muuten todistaa, että äärimmäisessä tuskassa ja ahdistuksessa niin on mahdollista, että ihminen hikoilee veripisaroita. Ja Jeesus oli tällaisessa ahdistuksessa, että sinä ja minä saamme istua täällä mukavasti tänä iltana ja ylistää Jumalaa ja, ja, ja kiittää siitä, että saamme olla Herran omia ja, ja että Jumala pitää meistä huolta. Niin olenko minä ja oletko sinä, ollaanko me valmiita sanomaan niin kuin Jeesus, että Herra, tapahtukoon kaikessa sinun tahtosi? Jumala voi joskus oikeasti niin kuin koetella meitä ja testata meitä, että, että me helposti sanomme, että Jeesus on Herra, eikö niin? Mutta onko hän oikeasti Herra kaikessa niin kuin meidän elämän alueilla? Hän haluaa olla sitä ja, ja, ja olemmeko me, me kasvaneet siihen aikuisuuteen, että me voimme sanoa niin kuin Jeesus, Isä, ei minun tahtoni, vaan tapahtukoon sinun tahtosi. Raamattu neuvoo meitä useammassakin paikassa, että me tutkisimme itseämme juuri näilläkin alueilla. Ja, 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 ja Se on kuitenkin niin, että vaikka usein tuntuu vaikealle tai jopa vastenmieliselle, niin, niin Jumalan tahto, mutta se, siinä on aina kuitenkin siunaus. Siihen on aina kätketty siunaus. Hallelujaa. Jos Jumala pyytää sinua tekemään jotain tai antamaan jotain, siihen on aina kätketty siunaus. Ja, ja itse asiassa on suuri etuoikeus, jos Jumala pyytää meiltä jotain sanomaan jotain, tekemään jotain, antamaan jotain. Jos Jumala haluaa jollakin tavalla, millä tahansa tavalla käyttää meitä, siihen on aina kätketty siunaus. Ja oletko koskaan miettinyt, että, että sen sijaan, että Jumala pyytää minulta jotain tai minua tekemään jotain, yhtä hyvin hän, hän voisi sen pyytää vaikka pastori Kallelta. Ja kuka silloin saa siunaukset? Pastori Kalle. No, kyllä minä suon pastori Kalle siunaukset, mutta, mutta kyllä minäkin haluan siunauksia. Amen. Minä haluan elämää ja yltäkylläistä elämää ja, ja Jumalan lupauksia ja, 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 ja haluan, että Jumala käyttää minua. Se on minun mielestä semmoista tervettä kristillisyyttä, että me, me koemme, että Herra käytä minua. Ja kyllä, minä lähetyssaarnaajana ja pastorina tiedän, kun olen koko ikäni ollut seurakunta-ihminen, niin kaikkialla maailmassa ihmiset tulevat ja kysyvät, että, että mitä minun pitäisi tehdä, että Jumala käyttäisi minua? Mistä minä löydän pyhän hengen johdatuksen ja, ja, ja onko mahdollista, että Jumala käyttäisi minua enemmän? Hallelujaa. Se on normaalia, että me haluamme, että Jumala käyttää meitä enemmän tänä vuonna kuin viime vuonna. Minun ainakin ensimmäinen uuden vuoden rukous oli, että, että Herra, anna mun voittaa tänä vuonna sieluja niin paljon kuin menneinä vuosina yhteensä. Ja, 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 ja Johanneksen evankeliumissa siellä Jeesus kertoo, että kuinka meidän tulisi puhdistaa itseämme ja ja, ja, ja tutkia itseämme, että me kantaisimme runsasta ja runsaampaa hedelmää. Ei vain runsasta, vaan runsaampaa hedelmää. Olkoon sinun hedelmäsi tänä vuonna moninkertainen verrattuna, mitä se oli viime vuonna. Halleluja. Ja se on Jumalan tahto. Sanoppa naapurille, että se on Jumalan tahto. Ja älä sano, että ei sinusta ole. No niin, omissa voimissa ei meistä kenestäkään ole, mutta hänen kanssaan sinusta on hallelujaa. Hänen kanssa kaikki on mahdollista. Ei Jumala etsi jotain superevankelistoja tai megapastoreita. Jumala etsi ihan tavallisia ihmisiä, vajavaisia, erehtyväisiä, langenneita, kompuroivia. Jumala etsi sinua, voidakseen käyttää sinua enemmän ja et ole liian nuori et ole liian vanha vielä. Ei ole väliä, oletko mies vai nainen. Ei ole väliä, niin suurta väliä, oletko oppinut tai oppimaton. Oletko terve vai sairas, köyhä vai rikkaampi. Jumala haluaa käyttää sinua ja lähtökohta on se, että sinä lähestyt Jumalaa juuri sellaisena kuin sinä olet. Ja että sinä suostut sanan tekijäksi. Amen. Hallelujaa. Huomasit varmaan, että molemmissa kohdissa Herra sanoi, että tarkoin noudattaisit kaikkea hänen sanansa. Tämä sama opetus tulee esille Uudenliiton puolella, puolella, missä meitä opetetaan, että emme olisi vain sanan kuulijoita, vaan että me olisimme myöskin sanan tekijöitä. No mitä se tarkoittaa? No se tarkoittaa käytännössä sitä, että mitä Jumalan sana sanoo, niin me teemme sen. Jos ja kun Jumalan sana puhuu kymmenyksistä, niin me tuomme täydet kymmenykset Jumalalle. Jos ja kun Jumalan sana puhuu kylvämisestä, niin me kylvämme mahdollisuuksien mukaan. Jos ja kun Jumalan sana puhuu vaikkapa lähetystyöstä, niin me teemme lähetystyötä mahdollisuuksien mukaan. Ja Jumalan kanssa kaikki on mahdollista. Toinen lähtee ja toinen lähettää ja kaikki, kaikki voi esirukoilla. Halleluja. Ja, ja jos ja kun me niin suostumme siihen asemaan, mihin Jumala on luonut meidät, että me nöyryytämme itsemme, sydämemme, mielemme Jumalan sanan edessä ja muistamme sen, että Hän on luoja. Hän on kuningasten kuningas. Ja me olemme luotuja, me olemme, olemme, hänen tyttäriä ja poikia, mutta kukaan meistä ei ole hänen ainosyntyinen poika. Me olemme pappeja, mutta ei kukaan meistä oli Melkisedek ylimmäinen pappi. Amen. Halleluja. Niin, niin vaikka asemamme on upea Kristuksessa, Jeesuksessa, niin on silti hyvä muistaa se, että, että, että Jumala on yli meidän. Amen. Halleluja. Halleluja. No niin, tämä tarkoin noudattaminen kaikessa Jumalan sanaa, niin miten niin se on mahdotonta ilman tietoa, ilman tietoa Jumalan sanasta, ilman että tutkit Jumalan sanaa tai tulet tilaisuuksiin kuuntelemaan Jumalan sanan opetusta. Ja ja Siksi Jumala on antanut seurakuntaan viisi eri palvelusvirkaa, tämmöisiä ä, temppelipappeuden virkoja, niin kuin itse nimitän niitä, niin tehdäkseen sinullaisesi ihmisen täysin valmiiksi palvelemaan Kristuksen ruumista. Kun sinulla on oma tärkeä tehtävä, Tärkeä tehtävä, nimenomaan tärkeä tehtävä. Monet tehtävät seurakunnassa ja, ja, ja kristityn ihmisen elämässä, niin ne, ne ovat ikään kuin salassa muilta ihmisiltä. Mutta emmehän me palvele Jumalaa, että me saamme jonkun riniikan tähän näitä. Tai saamme, saamme kiiltokuvia tai, tai jotain ihmisten huomioita ja, huomiota ja taputuksia ja, ja, ja ylistystä. Ei. Me palvelemme oikeasta motiivista Jumalaa. Ja se oikea motiivi on rakkaus. Ja se tapahtuu silloinkin ja silläkin tavalla, että kukaan ihminen ei koskaan edes tiedä sitä, että sinä aamuöisin neljältä nouset rukoilemaan. Tai minkä verran sinä uhraat Jumalan seurakuntaan tai lähetystyöhön, palvelustyöhön. Se, se, se on se oikea motiivi. Että me emme etsi niin kuin omaa kunniaa. Jos me lähdemme etsimään omaa kunniaa, ja kiitosta muilta ihmisiltä, me kyllä saamme sitä, Sitä, mutta tuota, niin jos me lähdemme sitä etsimään, niin sitten kyllä Jumala sanoi, että äläpä unohda, kunnia on minun. Hallelujaa. Koska Raamattu sanoi, että ilman häntä me emme voi tehdä mitään. Joo. Totta kai me ollaan viisaita ja fiksuja ihmisiä ja, ja voidaan tehdä monenlaisia asioita, mutta se tarkoittaa, että emme voi tehdä mitään, mikä on niin kuin, mitä meidän pitäisi tehdä. Ja eikö ole näin, että aika monta kertaa Jumala pyytää sinulta jotain sellaista, mihin sinusta itsestäsi ei ole? Näin ainakin on ollut minun elämässä, että, että monta kertaa Jumala pyytää tekemään tai tai jotakin sellaisia asioista, missä joutuu nostaa kädet pystyyn, että apua, tämä on täysin mahdotonta. Tämä on täysin mahdotonta. Miksi Jumala puhuu mahdottomia asioita? Sen tähden, että hän haluaa, että sinun uskosi taso kasvaa. Halleluja. Koska Jumala haluaa käyttää sinua enemmän. Jumala haluaa siunata sinua enemmän ja siunata muita ihmisiä enemmän Sinun kauttasi, hallelujaa. Ei Jumala luonut meitä tänne vain niin kuin, että me eletään itsekästä elämää ja, ja että, me, että Jumala vaan siunaa meitä. Vai jo niin kuin Abrahamille Jumala sanoi, että minä siunaan sinua ja, ja, ja sinun kauttasi niin kuin sitten koko maailmaa. Ja näinhän, näinhän se on tapahtunut. Eli, eli se Jumala... Eh, sanan tarkoin noudattaminen on mahdotonta ilman oikeaa tietoa. Sanoisin ilmestystietoa, koska semmoista lokostietoa, sitähän saa pelkästään lukemalla, mutta että se tulee oikein ahaa elämäksi. Ai tällä tavalla Jumala haluaa siunata minua ja minun kauttani seurakuntaa evankeliumin työtä omassa kaupungissa ja aina maailman ääriin saakka. Ai tällä tavalla Jumala haluaa parantaa sairaita, herättää kuolleita ja niin edelleen. Se on mahdotonta ilman, että olet opetuslapsi. On hieno asia, että olet uudesti syntynyt Jumalan lapseksi, mutta on eri asia olla Jeesuksen opetuslapsi. Valitettavan monet suomalaiset, älä nyt loukkaannut, mutta kun minä olen pastori, niin minä olen suorasanainen. Niin niin, ja minä haluan, että, että kaikki pelastuneet ihmiset kasvavat niin kuin terve, terveellisesti, niin, niin valitettavan monet ihmiset tyytyvät siihen, että minä olen uudesti syntynyt Jumalan lapsi. Ja tässä kaikki. Mutta ei se ole niin. Jumala, Jumala on kutsunut sinut ottamaan seuraavan askeleen. Ja se seuraava askel on että suostut olemaan opetuslapsi. Käytännössä se tarkoittaa sitä, että sinä suostut, että joku voideltu Jumalan mies tai voideltu Jumalan nainen niin opettaa sinua yhteisössä tai pienemmässä tai suuremmassa ryhmässä. Amen. Se on mahdotonta ilman, että olet kuuliainen. Koska tottelemattomuus on taikuuden syntiä, niin kuin Raamattu sanoo. Ja se on nimenomaan tottelemattomuus Jumalan sanaa kohtaan on taikuuden syntiä. Se on mahdotonta ilman, että tiedät, mikä on Jumalan tahto. Haluaisin kysyä sinulta tänä iltana, että... Eh, kun nyt on tultu tähän vuoteen 2024, eli uusi vuosi meille jokaiselle, niin tiedätkö sinä, mikä on Jumalan tahto sinun elämäsi kohdalla? Se on tärkeää. Ja meille seurakuntien pastoreille, seurakunnan johtoasemassa oleville henkilöille, se on vielä tärkeämpää, että tiedämme, mihin suuntaan Jumala haluaa viedä hengellistä yhteisöä. Mutta se on tärkeää meille kaikille. Ja me voimme selvittää sen itsellemme. Tietenkin nämä perusopetukset löytyy Jumalan sanasta. Mutta sitten kun me viivymme omassa kammiossa ja kyselemme Jumalaa ja etsimme Jumalan tahtoa, Raamattu sanoi, että Pyhä henki johdattaa niitä, jotka rukoillen kulkevat. Amen. Käytkö sisälle tästä ovesta vai käännytkö takaisin ja menet tuolta ovesta sisälle vai, vai teetkö tämän vai teetkö tuon? Ennen kuin teetä ratkaisun, älä kiirehdi, sillä Raamattu sanoi, että kiirehti vai jalka astuu harhaan. Ota. Se tarvittava aika ja viivy omassa kammiossa ennen kuin varmistut sisimmässä, että tämä on Jumalan tahto. Ja kun sinä tiedät, että tämä on Jumalan tahto, niin silloin Jumala aukaisee ovet ja Jumala lähtee siihen asiaan tai siihen projektiin mukaan. Se minulla on kokemusta, kun en ole malttanut kysyä Jumalan tahtoa ja, ja olen pitänyt itseäni hyvin viisaana lähtenyt johonkin projektiin ja sitten todennut, että ei tästä tule yhtään mitään. ja niin, no sitten ei voi mitään muuta kuin peruttaa ja, ja, pyytää anteeksi, että Herra, minä erehdyin. On suurta armoa ja nöyryyttä myöskin se, että myönnämme itsellemme ja annamme itsellemme anteeksi ja toinen toisillemme, että, että välillä me valitettavasti erehdymme. Ja Paavali sanoi, että kaikki me hairahdumme monin paikkoon ei uskoisi kyllä, kun katsoo sinua. <laughs> Näyttää, että on semmoinen sädekehä jokaisen teidän päällä. Mutta minä ensimmäisenä, kaikki me hairahdumme monin paikoin. Se vaan on semmoinen luonnon laki, mutta ei sitä tarvitse alkaa häpeämään. Ja, ja, kun me hairahdumme, on viisautta päästää ikään kuin irti siitä. Että tämä oli väärä ratkaisu. Ja, ja, ja kuin että vaan sarvet kohollaan, niin kuin tästä mennään ja periksi ei anneta. No sitten jos tietää, että on, on oikein, niin sitten ei tietenkään anneta periksi. Mutta jos, jos, tuota, jos Jumala näyttää sen, että, että nyt lähdit väärälle polulle, niin on, on viisautta pysähtyä. On viisautta nostaa silloin käsi pystyyn ja sanoa, että anteeksi Jumala, nyt täytyy tarkistaa tätä suunta, suuntaa uudestaan. Ja se on mahdotonta myöskin ilman uskoa. Eli uskohan on tämmöinen asia, jonka me voimme valita, eikö niin? On, on uskoa, missä me uskomme, että Jumala on olemassa. Jumalan sana synnyttää sitä uskoa, niin kuin Ramuttu sanoi, että usko on lahja. Lahja, niin kuin vaikka kultakello tai lahja, se on lahja. Se on lahja silloin, kun minä vaikka menen Papualle pitää kokoussarjaa ja julistan evankeliumia, niin se sanoma synnyttää niissä eh, ihmisissä, uskomattomissa ihmisissä sen uskon Jumalan olemassaoloon ja Jumalan rakkauteen, Jumalan hyvyyteen, antaa synnit anteeksi ja parantaa sairaat ja sitten ihmiset haluaa pelastua ja, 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 ja sairaat haluaa parantua ja Jumala haluaa sitä myöskin. No sitten usko on myöskin laki, eli tämmöinen lainalaisuus, aivan niin kuin maanvetovoima on lainalaisuus ja, ja kaikilla meillä on usko Jumalaan ja kaikilla meillä on myöskin mahdollisuus niin kuin aktivoida uskon laki roomalaiskirje, Pavolio roomalaiskirjeessä opettaa tästä uskon laista. Halleluja. Se on vähän niin kuin, että Jumala toimii hyvin paljon niin kuin erilaisten hengellisten lainalaisuuksien kautta. Ihan niin kuin vaikka tuolla, kun on sähkökytkin, mistä tulee valot päälle, niin ei se kysy, että kuka sitä painaa, että toimiiko vai ei. Samalla tavalla on nämä hengelliset lainalaisuudet, että, että kyllä ne toimii jokaisen meidän kohdalla, jos me vain tiedämme, jos meillä on se tieto, jos meillä on se tieto, niin kuin, mitä täytyy tehdä käytännössä, että tämä lainalaisuus toimii. Amen. Halleluja. Sitten tässä Jumala sanoi Joosualle, että, että älköön tämä lain kirja sinun suustasi poistuko, eli puhu Jumalan sanaa. Puhu Jumalan sanaa. Ja, ja, ja sanat ovat siemeniä, niin kuin Jeesus itse sanoi, että, että sana on siemen. Ensinnäkin Jumalan sana on siemen, mutta myöskin meidän sanamme ovat siemeniä. Ja siemen tuottaa aina lajinsa mukaan. Jos sinä kylvät ei oota, niin sinä niitä ei oota ennemmin tai myöhemmin. Jos sinä kylvät eh, masennusta, niin ennemmin tai myöhemmin sinä niität masennusta. Jos sinä, mitä ikinä, niin kun täällä veli luetteli alussa hyvin, että mitä me saatamme ajatella ja sanoa, mutta mitä Jumala sanoo. Amen. Niin kielellä on vallassa elämä ja kuolema, mikä tarkoittaa sitä, että että me hyvin paljon rakennamme meidän elämäämme kielellä. Niin kuin Jaakob opettaa sitä, että kun on iso tämmöinen merilaiva, niin jos olet joskus nähnyt, niin, niin niissä on hyvin, hyvin pieni peräsin suhteessa sen laivan kokoon. Ja oikein välillä ihmetyttää, että voiko noin pienellä peräsimellä ohjata tuollaista valtamerilaivaa. Mutta Raamattu sanoo, että, että sillä pienellä peräsimellä, niin kuin se laivan kapteeni tai perämies, se ohjaa sen laivan ihan minne haluaa. Ja samassa yhteydessä sanoi, että samoin kieli, se on pieni jäsen, mutta se ohjaa sinun elämääsi ihan mitä sinä valitset puhua. Ja siksi minä rohkaisen sinua tänä iltana valitse puhua Jumalan sanan lupauksia. Amen. Kieli on todella, todella niin kuin semmoinen hyvin suuri hengellinen lainalaisuus, minkä Jumala on luonut. Mä muistan yhden pienen pojan. En ole opettaja, olen teologian maisteri, mutta aikanaan olin, oliko eka vai toka, muistaakseni toka -luokan, sijaisena opettajana. Siellä oli sitten sellainen pieni 7-8-vuotias poika ja, ja niin sanotusti vaikea tapaus. Välillä hän tuli tinneripullon kanssa sinne koululle. Mieti vähän, 7-8-vuotias poika tulee tinneripullon kanssa ja haistelee sitä ja antaa muillekin, että haistellaan. Välillä hän otti taskusta stiletin ja, ja tuota, napautti sen terän auki ja, ja, ja kaikkea. Tätä hän teki sen tähden, että hän kaipasi huomiota ja rakkautta, mitä hän ei ollut saanut omassa lapsuuden kodissa, vaan saanut pahaa kielen voimaa, miten huono ja kurja ja, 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 ja vaikea tapaus sinä olet. Ja, ja silloin kun aloitin tuon lyhyen viran sijaisuuden, niin rehtori ja kuraattori ja, ketä siellä oli, niin kaikki varoitteli, että se on, se on sitten sellainen tapaus, että me ammatti emme ole niin kuin voineet tehdä mitään, että, että niin yritä pärjätä. <laughs> Joo, ja mä muistan kerrankin, sitten oli maanantai-päivä ja tämä kaveri tuli sitten kouluun ja hyvin alla päin, ja Välillä kovalla pakkasella ei ollut, ei ollut käsineitä eikä ollut, eikä ollut pipoa päässä ja, ja, ja oli vähän sellaiset, sellaiset olot. Ja äidin kanssa kahdestaan aseli ja, as, ja isä oli lähtenyt johonkin. Ja maanantai aamuna hän sitten tulee kouluun ja on oikein allapäin sillä tavalla, että sen kaikesta huomasi. Ja niin sitten kaikki pienet pojat ja ehkä tytötkin niin Nehän tykkää siitä, jos ne saa välitunnilla jäädä sitä taulua pyyhkimään. Ainakin ennen vanhaa oli näin. Joo, että se oli, se oli vähän niin kuin etuoikeus, jos opettaja antoi jäädä välitunniksi niin kuin hoitamaan niitä juttuja ja toiset meni pihalle leikkimään. Niin minä sitten päätin antaa mahdollisuuden Mikalle jäädä siihen tuota pyyhkimään taulua ja istuin sitten tuolilla ja sanoin, että haluatko Mika tulla opettajan syliin? Ja Mika tuli opettajan syliin, ja sitten juttelin, että mikä sinua nyt oikein harmittaa? No, minua harmittaa, kun me olimme viikonlopun äitin kanssa jossain sukulaisissa, ja sillä välillä isi kävi hakemassa kaikki huonekalut meidän kodista pois. Ja tämä oli sitä hänen elämäänsä. Ja niin sitten tietenkin kun. Uskovaisena rukoilin Mikan puolesta, vaikka en tiedä saako nykyisin koulussa tehdä sellaista, mutta minä tein. <kliin> Joo, ja silitin hänen päätä ja, ja annoin paljon huomiota ja rakkautta ja pikkuhiljaa se hänen sydän alkoi, alkoi niin kuin eheytyä. Ja, ja, ja oli joku, joka osoitti hänelle jumalallista rakkautta aitoa rakkautta. Niin kuin Jumala haluaa, haluaa, osoittaa aitoa rakkautta sinulle. Jos olet lapsuudessa tai nuoruudessa tai, tai vanhempana niin kokenut tällaisia sisäisiä elämän haavoja ja menetyksiä, jos sinusta on juoruttu ja paneteltu ja valehdeltu ja puhuttu pahaa, niin kuule, tule isän syliin. Tule isän syliin ja anna isän rakastaa sinua. Ei hän vaadi sinulta, sinulta paljon. Ei hän vaadi sinulta mitään muuta kuin, että sinä elät todeksi Jumalan sanan. Amen. Niin jos haluat jäädä sinne Jumalan lapseuteen, että sinulle riittää se, että olet uudesti syntynyt, niin hyvä niin. Mutta se ei ole se paikka, missä sinä eheydyt. Se ei ole se paikka, missä sinä parannet sisäisesti. Se ei ole se paikka, missä sinä uudistut mieleltäsi, vaan tulee askel eteenpäin ja ryhdy opetuslapseksi. Amen. Ja sitten täysin kasvaneena, täyteen, hengelliseen miehuuteen tai aikuisuuteen, niin sinun tehtäväsi on opetuslapseuttaa niitä, jotka sinun jälkeesi ovat uudesti syntyneet ja tulleet uskoon ja, ja tarvitsevat opetusta. Ei se ole vain niin kuin temppelipappeuden viran niin kuin tehtävä, vaan raamattu sanoo, että me olemme kaikki pappeja. Jumalan tarkoitus on, että me olemme kaikki yleisiä pappeja. Opetamme Jumalan sanaa ja, ja, ja nuoremmille, ja, siis jotka on nuorempia niin kuin uskossa ja sillä tavalla. Halluja. Johanneksen 10. luku ja 10 jae Jeesus sanoi, että varas. Ei tule muuta kuin varastamaan, tappamaan ja tuhoamaan. Minä olen tullut, että heillä olisi, sanotaan yhdessä olisi, olisi, elämä ja olisi yltäkylläisyys. Ja näin oli tämän pienen alakoululaisen eh, kohdalla, että varas oli tullut varastamaan hänen elämänsä. Mutta Jumalalla oli hänelle toisenlainen suunnitelma. Eikä se vienyt kuin muutaman kuukauden tai puoli vuotta, niin sitten tuli nämä kuraattorit ja rehtorit, kun niillä oli sitten se joku säännöllinen tarkkailu, ja ne sanoi, että mitä ihmettä sinä olet tämän pojan kanssa tehnyt? Me olemme ammattilaisia ja, ja tehneet kaikkemme ja, ja, aina vaan se tinneripullo on tullut kouluun ja, stileettitaskussa ja, ja, ja stiletti taskussa ja näin, että mitä sinä olet tehnyt? No minä sitten sanoin vaan, että ei mitään muuta kuin osoittanut rakkautta ja huomiota. Joo. Mm. Ne ovat pieniä asioita. Ja, ja, ja ne toimivat myöskin meidän aikuisten elämässä. Amen. Jokainen ihminen haluaa olla rakastettu. Ja Jumalakin haluaa kuulla sen, vaikka hän on luoja, että me sanomme, isä, minä rakastan sinua. Jeesus, minä rakastan sinua. Sinä annoit ristillä elämäsi minun puolesta. Pyhä henki, minä rakastan sinua. Kaikki ihmiset haluavat, että heitä rakastetaan. Kaikki haluamme, että meitä huomioidaan. Ja jos ei ihmiset huomaa, niin kyllä Jumala huomioi. Jumala huomioi, ota vastaan sitä Jumalan huomiota. Ja kaikki me, me, me niin kuin haluamme, että me onnistumme elämässä ja että me voimme henkisesti hyvin ja fyysisesti hyvin. Ja se on sitä kaikkea kokonaisvaltaista menestystä. Älä, älä, pilko menestystä niin kuin erilaisiin osiin, vaan näe, että Jumala haluaa tuoda sinun elämäsi viimeistään tänä vuonna koko naisvaltaisen menestyksen. Niin kuin sanotaan siellä, että, että minä toivon, että pysyt terveenä ja että sielusi menestyy. Ja nyt minä haluan sanoa sinulle hyvin suuren hengellisen salaisuuden. Kuuntele. Sinä voit menestyä elämän kaikilla alueilla, mutta vain siinä määrin kuin sinun sielusi menestyy. Mm. Vain siinä määrin kuin sinun sielusi menestyy. Ja miten sinun sielusi menestyy, se menestyy Jumalan sanan kautta. Hallelujaa. Jumalan sanan kautta, Jumalan sanan kuulemisen, Jumalan sanan tekemisen kautta, sen kautta, että sinä elät Jumalan sanan todeksi, sinun sielu menestyy. Ja kun sinun sielu menestyy, niin myöskin kaikki sisäinen ja ulkoinen, niin kun alkaa kukoistaa ja menestyä. Mutta nämä ei tietenkään ole sellaisia yhden yön tai yhden kuukauden juttuja, vaan, vaan vaikka me elämme tässä ja nyt, ja Jeesus on tässä ja nyt meidän kanssamme, mutta elämää pitää katsoa myöskin eteenpäin. Aamen pitää olla uskollinen. Varaus on tullut varastamaan, tappamaan ja tuhoamaan sinun elämäsi, kaiken. Mutta jos sanoi, että minä olen tullut, että sinulla olisi elämä ja olisi yltäkylläisyys. Ja, ja tämä tarkoittaa ihan kaikista elämää, mutta myöskin elämää isolla eellä, niin kuin Jumalan lapsena. Siellä sanotaan roomalaiskirjassa, että elämän hengen laki on mitä töinyt synnin ja kuoleman lain. Amen. Se on mitä töinyt synnin ja kuoleman lain. Halleluja. Ihan samoin niin kuin tänne, jos pannaan nyt valot pois, niin täällä on pimeää. Ja sitten aktivoidaan tuolta sähkö päälle, niin täällä on kirkasta. Samalla tavalla niin kuin, niin on synnin ja kuolemanlain kanssa, jos haluat siihen enemmän tutustua, niin se on viides Mooskisin kirja 28. luku, missä eritellään, mitkä asiat elämässä on Elämän hengen lain puolella tai synnyn ja kuoleman lain puolella. Ja kaikki ne asiat, mitkä on synnyn ja kuoleman lain puolella, niin niistä Jumala haluaa vapauttaa sinut elämän hengen lain tai lain lainalaisuuden niin avulla. Amen. Halleluja. Se on, se on vähän niin kuin, sanotaan näin, että sinulla on, sinulla on vaikka yksi peruna tai kymmenen perunaa. Niin, sä voi vaan käsiä laittaa risti, että, että niin kuin, nyt mä haluan johannuksena valtavan paljon perunoita. Vaan sun täytyy tehdä jotain, sun täytyy istuttaa ne perunat, eikö niin? Koska se on luonnon laki, se on lainalaisuus. Eli niin on tämmöinen kylvön ja niiton laki. Ja, ja siihen sisältyy myöskin se, mistä jo, mihin jo viittasin, että sanat ovat kylvön ja, ja niiton lakia, mitä me puhumme. Hallelujaa. on tavannut paljon semmoisia ihmisiä, jotka sanoo, että tuon vähän sellaista pilkun nuolemista, että mitä, mitä saa puhua ja mitä ei saa puhua. Kyllähän me saadaan puhua mitä vaan, mutta se on siementä, mitä me puhumme. Näin ihan varmasti on. Näin Jumalan sana sanoo, että kielellä on vallassa elämä ja kuolema. Ja sitten vielä sanoo, että valitse elämä, hallelujaa. Jumala itse neuvoo, että valitse elämä ja myöskin neuvoo, valitse siunaus. Me helposti ajattelemme, että Jumala siunaa, ketä hyväksi näkee. <tö Writing> mutta ei se on niin. Meillä on siinä se pieni osuus. Amen. Halleluja. Kaikki Jumalan lupaukset ovat niin ja aamen. Eli ne ovat oikeasti totta. Mutta ne toimivat uskon kautta. Ja sinulla on se usko. Hallelujaa. Ja kiitos Jumalalle, että usko on myöskin sellainen asia, että se usko voi lisääntyä. Ja se lisääntyy kuuliaisuuden kautta. Hallelujaa. Kun Jeesus oli siellä Ketsemaanessa rukoilemassa sitä oman tahdon rukousta, niin se, että hän sanoi, tapahtukoon sinun tahtosi Isä, niin, niin Eli hän nöyrytti itse oman tahdon, Jumalan tahdon alle, niin se merkitsi siunausta. Ja jos muistatte, mitä tapahtui sen kolmannen rukouksen jälkeen. Enkelit tulivat ja palvelivat häntä. Hallelujaa. Ja myös sinulla ja minulla on ihan. Omia enkeleitä, jotka Jumala on luonut ihan sitä varten, että ne palvelevat sinua ja minua henkilökohtaisesti elämän eri asioissa. Ei vain silloin, kun me olimme pieniä tyttöjä ja poikia, kun meille kerrottiin, että sinulla on suojelusenkeli ja näytettiin kauniita kuvia, missä kaksi pieni tyttöjä ja poika sillalla ja enkeli siinä sitten, sitten kädet levellä varjelee, vaan, vaan vielä nytkin sinulla on enkeleitä, jotka on luotu, palvelemaan sinua kaikella mahdollisella tavalla vaikkakin näkymättömässä maailmassa mutta kuitenkin halluja. amen noustaan seisomaan ja rukoillaan Taivaissa me lähestymme sinua Jeesuksen nimessä ja kiitos siitä herra että sinä olet täällä meidän keskellämme ja kiitos kiitos että sinä rakastat meitä herra ja auta meitä olemaan rohkeita ja uskollisia ja uskonhenkisiä ja ja auta meitä herra tekemään se oma osuus mikä meillä on ja kiitos isä että saamme kantaa toinen toistemme kuormia saamme siunata toinen toisiamme ja rohkaista toinen toisiamme Kiitos Herra, että sinä et ole antanut meille pelkuruuden henkeä tulevaisuudesta, vaan rohkeuden hengen ja uskon hengen. Isä, sinä näet täällä kaikki meidät ja tiedät kaikki meidän elämän tarpeet, Herra, fyysiset, ajalliset, engeliset, Herra, sielun ja mielen tarpeet, Herra. Kiitos, että sinä haluat täyttää kaikki ne meidän tarpeemme, Herra kosketa, Herra, jokaista erikseen. Ja Herra, jos on sairaita meidän keskellä, niin mä nuhtelen sairauden, sairauksia ja käsken niitä väistymään Jeesuksen nimessä. Kiitos, Herra, että sinä olet ihmeiden Jumala vielä tänä päivänä. Kiitos, Herra. Ja siunaa, Herra, kun me kannamme uhrilahja sinulle ja auta, Herra, meitä, että opimme tuomaan rohkeasti täydet kymmenykset ja ottamaan vastuuta, Herra, evankeliumin työstä ja lähetystyöstä ja seurakuntatyöstä ja Herra, sinun, sinun sanasi opetusten mukaan. Siunaa, Herra, kylvömme ja ota vastaan ja katso meidän puoleemme. Jeesuksen nimessä, amen. Ja kaikki kansa sanoi, halleluja! No niin, nyt on sitten vissiin uhri vai?